Mä en tiedä kurista hittojakaan. Koskaan semmoista mihinkään tarttunut. Mä lähden mielelläni rehkintäjän firman puolesta ja tosin vaikka koko Suomen kartalle takas. On kyllä semmonen tyyppi, jota ilman te ette pärjää yksikään. Mut mä oon myös semmonen tyyppi, joka ei täällä vaan juokse teidän pillin tahdissa. Mulla on elämäkin. Niin siis pitäis mukaan hyppiä niinku joku koira. Just teidän päähäpiltsojen mukaan. Fuff, fuff. Tai joku zombi-robotti. Kyllä herra, pokkuroimassa, pokkuroimassa ja lat kops kops yhdessä. Senkö takia te luulette meidän täällä oleva? Perkele. Anteeksi. Tämä meni kyllä liian pitkälle.